Karla Jäänmurtajista, moikka! Mä kerron sulle tänään 10 yleisintä kysymystä, mitä ihmiset kysyy ihmissuhdetaidoista, ja vastaukset niihin myös. Minkä takia kaikkien pitää olla aina tosi sosiaalisia? No, ei pidä olla. On tosi tärkeää muistaa, että sosiaalisuus on eri asia kuin sosiaaliset taidot. Eli sosiaalisuus on se, että kuinka paljon sä haluut olla ihmisten kanssa. Ja sosiaaliset taidot taas on se, että kuinka hyvin tulee toimeen muiden ihmisten kanssa ja osaa tehdä yhteistyötä. Voi osata tosi hyvin toimia ihmisten kanssa, vaikkei koko ajan haluaisi olla isossa joukossa. Ja toinen juttu on se, että mä uskon siihen, että ihmiset saa olla millaisia he haluaa. Eli jos haluaa vaikka tehdä työtä, missä tarvii tehdä paljon yhteistyötä ihmisten kanssa, tai jos haluaa vaikka enemmän kavereita tai villimmän deittailuelämän, niin siinä tapauksessa voi opetella lisää sosiaalisia taitoja, mutta ei kenenkään ole missään nimessä pakko. Mikä on se yksi asia, miten ihmisten kanssa tulee toimeen? Mikä se on se oikea salaisuus? Et kun sä, Karla, kerrot kaikkiin näitä tämmösiä pikkukikkoja, mutta nehän on vaan tommosia pikkujuttuja, että mikä se on se oikea juttu, että miten tulee ihmisten kanssa toimeen? No, se on nimenomaan niiden kaikkien pikkujuttujen summa. Eli ei ole mitään suurta isoa salaisuutta, mutta helposti ihmiset odottaa, että olisi joku suuri iso salaisuus, miten ihmisten kanssa tulee toimeen, ja sitten ne jättää ne pikkujutut tekemättä, jotka loppujen lopuksi luo ne ihmissuhteet ja antaa sen hyvän ystävällisen itsevarman vaikutelman. Jos mun pitäisi kuitenkin yksi juttu sanoa vaikka nuoremmalle itselleni, niin mä sanoisin, että hymyile enemmän. Koska hymy heti kertoo, että kuka on hyvällä asenteella siinä tilanteessa. Jos menee johonkin uuteen tilanteeseen vähän jurottaen, niin se heti näyttää ihmisille, että asenne ei ole ystävällinen, vaikka oikeasti se olisikin. Eli ei kannata unohtaa hymyä. Mitä tehdä sitten, jos kaikki ihmiset ärsyttää ja kun kaikki muut ihmiset toimii jotenkin väärin? No, mun ajattelutapa tähän on se, että itseensä voi kuitenkin vaan vaikuttaa. Eli voihan sitä aina yrittää kertoa toiselle, että jos hän toimii jotenkin väärin tai ei ota sua huomioon, mutta kuitenkin loppupeleissä me voidaan vaikuttaa jokainen omaan käytökseen. Ja mitä voi tehdä siinä tilanteessa, jos joku ihminen ärsyttää? Niin esimerkiksi voi hankkia parempaa seuraa, se on yksi, mitä heti voi tehdä. Eli me ollaan jokainen vastuussa siitä, että minkälaista seuraa me valitaan. No sitten voi muuttaa omaa toimintaa. Eli ehkä omalla toiminnalla nauttiikin itse siitä tilanteesta enemmän ja itse tekee siitä tilanteesta kaikille paremman, niin se auttaa tosi paljon. Ja kolmas juttu on se, että muuttaa omaa asennoitumistaan siihen tilanteeseen. Joskus meillä on hirveän korkeat kriteerit sekä itsellemme että toisille ihmisille, mutta kuitenkin tässä elämässä meissä kaikissa on paljon virheitä. Eli kannattaa olla vähän ymmärtäväisempi sekä itseään että muita ihmisiä kohtaan. Koska pääsee irti sosiaalisista peloista? No, mä voin paljastaa, että ei koskaan. Elikkä jokainen meistä jännittää vähäsen joitakin tilanteita aina. Ja mun mielestä ei kannata miettiä sitä sosiaalisia pelkoja tai jännitystä sinänsä, että sitä on tai ei ole, vaan kaikilla on sitä vähän, ja sitä voi kuitenkin lieventää. Ja yksi, miten sitä voi lievittää, on se, että tottuu virheisiin. Eli ei kannata tavoitella sitä, että onnistuisi enemmän ja enemmän, koska aina kuitenkin myös epäonnistuu. Aina kun onnistuu isommin, niin sitten myös epäonnistuu isommin. Eli totuttelee pikkuhiljaa pieniin virheisiin, pieniin epäonnistumisiin, niin silloin se pelko lievenee ja silloin myös onnistuu enemmän. Miten olla keskustelussa hauska? Tosi moni pohtii tätä, että varmaan silleen saa ystäviä, että kun on tosi hauska keskustelussa. Mutta oikeasti hauskuus ei ole se ydin siinä. Hauskat ihmiset voi olla jopa tosi rasittavia. Ne vaan vie kaiken huomioon ja niinku koko ajan haluaa naurattaa, kun vaikka haluaisi keskustella vakavastikin. Mutta oikeasti, mikä tekee ihmisestä miellyttävän keskustelijan, niin se, että huomioi toisen, kuuntelee toista, on kiinnostunut toisesta. Yksi hyvä motto on, että kiinnostunut on kiinnostava. Verrattuna siihen, että kerää itse sitä huomiota ja heittää vaan jotain tosi hauskaa läppää koko ajan itse. Ja jokaisen ihmisen lempipuheenaihe on minä itse. Entä sitten, jos haluaisi vähän jotain actionia flirttipuolella, että millä lailla flirttaillaan? No, tähän mun pitää sanoa, että aika monelle ihmiselle mun vinkki on se, että keskittyy ensin kuitenkin niihin kaverisuhteisiin ja siihen, että elämässä on aika paljon kaikkea muutakin. Esimerkiksi just työ, mistä nauttii, harrastukset, mistä nauttii, kaverit, joiden kanssa on hauskaa, keskustelu sujuu kaikkien erilaisten ihmisten kanssa, on vaikka perheen kanssa hyvä fiilis ja kehittää itseään, nauttii vaikka urheilusta, on terveyskunnossa.
Koska kuitenkin se parisuhde ei millään lailla korjaa meidän elämää, ja myös flirttailu pohjautuu aika lailla samoihin taitoihin kuin kaverisuhteet. Se, että yrittää oppia flirttailua ennen kuin osaa toimia kaverien kanssa, niin se on aika mahdoton tehtävä. Eli mun mielestä kannattaa kehittää tasapainoisesti ihmissuhdetaitoja ja sit siirtyä sinne flirttailun puolelle myös. Flirttaileeks muka joku oikeesti? Eikö se ole niinku tosi sellaista teennäistä, että niinku joku niinku sellainen flirttiäänensävy tai joku flirttaileva lause, niin eikö ne ole semmosia, mitä on jossain sarjoissa ja leffoissa, että eihän kukaan nyt oikeesti ole sellainen? Mä voin paljastaa, että kyllä on. Mutta jos et sä ole siinä kerhossa ikään kuin mukana, jos et sä itse flirttaile, niin sitä voi olla välillä vähän vaikea huomata. Esimerkiksi itse, mä olin joskus kesävaihdossa, ja siellä mä tutustuin yhteen tyttöön, joka oli tosi flirtti. Ja sit mä huomasin, että hei, sitä flirttailua tapahtuu oikeesti. Ja sit kun mä lähdin itse siihen rohkeasti, vaikka just kehon kielellä, äänensävyllä, pienillä ystävällisillä flirttailevillä jutuilla mukaan, niin mä huomasin, että sitähän tapahtuu vaikka missä. Eli rohkeasti kannattaa vaan lähteä siihen mukaan ja luottaa siihen, että se on monille ihan luonnollinen ja hauska juttu. Mun tää tämmönen, niin kun, tiedätkö, pieni flirttailu aina semmoista. Toi on se tavara. Miksi pitäisi verkostoitua, kun se vie niin hirveästi vaan aikaa? No, verkostoituminen vie aluksi tosi paljon aikaa, mutta sitten kun sitä yhteydenpitoa ja tutustumista ja uuden oppimista on tehnyt jonkun aikaa aktiivisesti, niin sen jälkeen se säästää valtavasti aikaa ja jopa rahaa. Koska saa kaikki vinkkejä, hauskoja ideoita, tapahtumakutsuja, työmahdollisuuksia, uusia kivoja tuttuja tosi monesta kanavasta, eikä aina tarvii lähteä nollasta vaikka hakea töitä tai yhteistyökumppaneita tai hauskaa tekemistä. Mä en haluaisi oikein mennä tuohon Facebookiin, kun joku vaan varastaa mun henkilöllisyyden, että onko pakko mennä Facebookiin. No, mä voin muistuttaa siitä, mikä on ihmisten lempipuheenaihe, minä itse. Eli ihmiset on yllättävän vähän kiinnostuneita kuitenkin sun asioista. Totta kai ei kannata kertoa somessa sellaisia asioita kuin vaikka joku pankkitilin koodit ja niin kuin luottokortin kaikki numerot ja jotkut salasanat omaan puhelimeen. Ei tällaisia asioita tietenkään kannata levittää somessa. Mutta se on aika turvallista laittaa someen oma kasvokuva. Kasvokuva on tosi tärkeä, jotta ihmiset muistaa sun kasvot ja nimen. Ja laittaa itsensä näkyviin sinne hakuun ja sallia ne kaveripyynnöt niin, että ihmiset voi olla yhteydessä. Koska liikaa me ehkä tässä pelätään jotain suuria uhkakuvia, vaikka ihan perustietojen, harrastusten, nimen kertominen uusille tutuille on tosi tärkeä juttu siinä tutustumisessa. Eli hyödynnä ihmeessä ne somen parhaat puolet, koska sä oot se ainut, joka siinä kärsii, jos niitä ei ota käyttöön. Mut miten ihmeessä ihmisiin sit tutustuu? Kun kyllä mä nyt aina juttelen jossain ihmisille, mutta sitten ei kuitenkaan tule ystävystymistä. Tämmöstä mut kysytään usein, ja tähän tosi tärkeä on se ensimmäisen askeleen tekeminen sen jälkeen. Eli esimerkiksi somepyyntö kontaktiksi tai vaikka follow-up-viesti. Follow-up-viestiin löytyy mun blogista hyvät ohjeet, eli Jäänmurtajat blogista kannattaa käydä katsomassa. Sitten kun tekee sen pienen ensimmäisen askeleen, että jollain lailla aloittaa sen tutustumisen, siihen ei tarvi mitään erityistä syytä, eli ihan vaan joku pieni viesti, sometykkäys, somessa seuraaminen, kontaktiksi lisääminen, niin sitten se on heti semmoinen pieni signaali sille toiselle, että toikin voisi haluta tutustua. Ja kun näitä tekee tarpeeksi, niin sitten sieltä löytyy myös aina ne hyvät kaverit. Ikinä ei tutustuminen kaikkien kanssa suju, mutta sieltä aina kuitenkin löytyy ne, ja jos pelkää liikaa, että antaa vaikka jonkun tyrkyn vaikutelman, niin sitten on vaan tosi passiivinen, eikä ne tutustumiset ikinä lähde käyntiin. Eli laita rohkeasti kivalle uudelle tutulle joku pieni follow-up-viesti tai somepyyntö sen hauskan keskustelun jälkeen. Mä toivon, että näistä oli sulle jotain hauskaa ja hyötyä vapaa-ajalle ja vaikka työajalle, harrastuksiin, perheen kanssa toimimiseen. Ja jos haluat oppia lisää ihmissuhdetaidoista, niin kannattaa esimerkiksi kuunnella mun podcasteja. Niitä löytyy 18 jaksoa Suplasta. Blogissa on yli 60 kirjoitusta vinkkiä. Ja sen lisäksi löytyy kirja, eli Olet hyvä tyyppi. Ehkä oot lukenutkin ja laita ihmeessä myös palautetta, mitä oot tykännyt. Kiitos!